Disimake. Otetaankin mukavasti, kun menee Turkkuseen. Sä sanot ensin, ehdot tältäkään ja sen jälkeen hän ehdottaa loogisesti. Eikö niin se joo sori? Ei kyllä löydy täältäkään. Kaffi. Tästä pitäisi näkyä mun käsi. Valmista. Ole hyvä. Kun se auki. Hyvä. Veettäsin Mansen kamuille. Hyvä kysymys. Voisiko ottaa kahvia? Eikö se sopiva aika hyvin? Hyödyttää jos vähän kuvia. Hän sanoo. Joo, se. Kaffekeskus Tuula, kummottos mä voisin sun palvella?